Onpas hyvää hillua. Etkö sinä sitten voi taistella onpas kesällä tai keväällä? Onpas hyvää hillua. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Kun nukaa. Tulee vilu kakasessa. Onpas hyvää hillua. Minun nimeni on... Hillo. Mikä saa sinut kuvittelemaan, että sudet ovat sinun veljiäsi? Hauveli, etkö syö hilloasi? Tämä rinne on liian... Yritätkö aiheuttaa lumivyöryn? Onpas hyvää hilloa. Sattuisikohan teillä olemaan sitä yhtään lisää?